tervetuloa vaan kaikille, se on Perfect täällä vuoden videon parissa. Nyt mä heti tähän alkuun pahoittelen, että ei ole päässyt tulemaan videota, koska se johtuu tästä mun koneesta, että mun kone ei ole ollut oikein yhteistyössä näiden videoiden teossa. Mutta mä toivon, että mä saisin tän tubeen nyt tässä tosi nopeasti, eli mä teen tätä perjantaina 6:30 mä teen tätä kommentoida. Niin se on tosi valitettavaa, että toi kone ei suostu tekemään näitä mun kanssa. Eli siis taustalla pyörii joku muobi vaan. Mä oon sitä niin nopeutellut sen takia, että se on tosi hidas, mutta mä jaksan vielä mitä. Se on niin joo. Eli se kestää joku 3 minsaa, eli vilittikö siitä, että sitä on nopeutettu, mutta nyt siihen asiaan siis oikeastaan siis kunnon asiaan, eli eli siitä Rage-kommentarista vielä sen verran, että se mikä paskamyrsky sinne tuli oikeasti, joku rupes valittaa siitä, niin oikeasti onks teidän pakko? Mua ei niinku yhtään kiinnostaa noita ja vammoista, tai siis kun on tollaset kommentit, mikä se järppäsekin kommentti oli, se joo. Niin mua ei oikein kiinnosta se, että ne voi turhat kommentit voi jättää pois. No okei, no kyllä mä luen kaikki kommentit, jos siitä lähetään, mutta mä en ehkä vastaa vaikka ihan kaikkiin tälleen. Ja sit vielä siitä nyt sit tarkempaa tietoa, eli kun te näette tää ehkä lauantaina tai jotakin, niin mä ajattelin, että joko mä teen tänä viikonloppuna sen että mennään päiväksi pelaamaan ja mä tein siitä jotain videomateriaalia, että tällaista teidän kanssa, niin laittakaa vielä tähän kommentteja, että jos te olette tulossa, niin mä ajattelin pitää ehkä sunnuntaina, niin nyt on perjantai, niin ehkä sunnuntaina ajattelin pitää sen. Eli siitä sitten sellaista kommenttia. Ja nyt mä toivoisin, että tää oikeesti tää mun kone rupeis nyt toimimaan taas. Koska mä viimeksi uppasin sen Ragecomiin ja siitäkin on 4 päivää varmaan. Onko se maanantaina laitossa tai jotakin sellaista, niin nyt olisi tässä päivitystä taas vähän aikaa, että nyt mä yritän tehdä kunnolla näitä videoita tästä, niin, ja sitten, että mä en tiedä, että pitäisikö mun yrittää Nexukseen tai jotakin sellaista, kun mä veikkaan, että mä pääsisin sinne solo double mobeilla ja tällaista nopealla mobiilla. Niin, mitä ootte mieltä siitä? Mutta ei kai mulla ollut muuta. Gameplay alkaa ehkä noin se lopun minuutin päästä, ei siellä ole sen väliä. Mä laitan musiikkia loppuun, se on ensi video. Let me see you put 'em up. Reach the skies, touch the stars up above. 'Cause it's one time for the underdog. One time for the underdog. You got the world on your team. Even if that ain't what it seems. It's one time for the underdog. One time for the young nigga with a dollar and a dream. And these Nikes on my feet, trying to stay about the streets. So I'm rhyming, pulling 187s all on these beats. Instead of on the concrete, submitting my future while they were focused on what they cheap. But shit, I'm like a cheap head honcho. Tell me that it's impossible, I give it to you pronto. Be working all these late nights and these early mornings like Alonzo. So one day they'll be calling me great, just call me Gonzo. But I'm never acting nor is anybody.